Se on moro taas. Tervetuloa jälleen kuulemaan Asian oikea laita. Eurovaalit todenteolla lähestyy ja senpä takia minä olenkin saanut vieraakseni puolueen kolmannen varapuheenjohtajan, eurovaaliehdokkaan, toisen kauden kansanedustajan Sebastian Tynkkysen. Oikein paljon tervetuloa. Kiitoksia, tosi mukava olla täällä ja mä huomaan, että Onni, nähdään ajat näitä sun lähetyksiä paljon laadukkaammalla kameralla ja linssillä, kun minä tai me ajetaan Mikon ja Joakimin kanssa. Äijä on pro. Mä sen verran väitän kyllä vastaan, että sen minkä ehkä saataan kameran laadussa voittaa, niin sen kyllä äänenlaadussa häviää. Nimittäin meikäläinen ei ole vieläkään saanut ihan niin kuin vakiotasoiseksi tätä äänenlaatua, mutta ehkä siihenkin on saatavissa jotain vinkkejä. On, mutta kyllä se kuulostaa hyvältä tuo ääni, mitä kuunnellut sun lähetyksiä. Että hyvää soundia myöskin ollut. Loistavaa, kiitoksia paljon kehoista ja minäkin voin tunnustautua samassa yhteydessä teidän 3 podcastin kuuntelijaksi. Mutta sen pitemmittä puhetta mennään itse asiaan. Perussuomalaisesta näkökulmasta niin ei varmaan ole liioittelua sanoa, että melkein kaikki vaalit on aina niin kuin maahanmuuttovaalit. Mutta nyt väitän kyllä, että nämä eurovaalit, niin jos otetaan huomioon, että minkälainen siirtolaispaine on jo tällä hetkellä, minkälaiseksi sen voidaan kuvitella kasvavan 5-vuotiskaudella ja sitten tämä Venäjän tilanne tällä hetkellä, mikä Suomessa tiedetään erityisen hyvin. Niin miten suhtaudut sellaiseen väitteeseen, että itse asiassa nämäkin vaalit on mitä suurimmassa määrin niin kuin maahanmuuttovaalit? Nämä on ennen kaikkea maahanmuuttovaalit sekä siis nykyisen tilanteen kautta, kuin myöskin itse asiassa tähän liittyy Ukrainan sota myöskin. Eli Venäjä, kun on alkanut tekemään tällaista imperialistista politiikkaa, niin se käyttää kaikkia keinoja kaihtamatta. Ja varsinkaan Suomessa ei vielä olla herätty siihen, että se, että Venäjä käyttää hybridivaikuttamista Suomen itärajalla, näitä siirtolaisia on puskemassa tälle puolelle, niin ei mene hirveän pitkään, tämä on mun oma analyysiä, ei mene hirveän pitkään, kun Venäjä alkaa tekemään tätä samaa hommaa, mutta erittäin massiivisessa mittaluokassa Afrikan kautta Välimeren läpi Eurooppaan. Ja siinä kohtaa, jos me ei olla valmiita, niin me ollaan todella pulassa. Tällä hetkellähän jo nyt Afrikan väkiluku on 3-kertainen verrattuna kaikkien EU-maiden yhteenlaskettuun väkilukuun. Ja jo muutama vuosikymmenen päästä pelkästään yksittäisessä Afrikan maassa Nigeriassa on yhtä paljon väkeä kuin kaikissa EU-maissa nyt tällä hetkellä yhteensä. Eli tämä väestöräjähdys on tällä hetkellä tapahtumassa Afrikassa ja samaan aikaan geopolitiikassa on tämä Tämä kuuluu asiaan. Mä otan ihan sanallisesti sun mikkiä alemmas. Joo, olit sanomassa, niin väestöräjähdys. Kyllä, että siellä on jo luonnollisia ikään kuin, jos ihminen huomaa jotain mahdollisuuksia, niin totta kai ihminen aina tarttuu niihin. Eli ihan luonnollisestikin jo monesta afrikkalaisesta maasta halutaan tulla Eurooppaan, vaikka välttämättä ei ole sitä osaamistasoa, mikä tarvittaisi, että laillisesti voi tulla Eurooppaan, eli tämä työperäinen maahanmuutto. Eli luonnollisia tarpeita siellä jo on. Tämä jo itsessään tulee olemaan massiivinen haaste Euroopalle, mutta sitten kun me lisätään tähän yhtälöön vielä tämä Venäjän hybridivaikuttaminen, mitä se tekee nyt geopolitiikassa, siellä on useampia konflikteja, varsinkin Pohjois-Afrikassa tällä hetkellä, jossa Venäjä on jo osallisena. Siinä kohtaa, kun se propagandatuutti avautuu kunnolla, että lähtekää Eurooppaan, niin jos Eurooppa ei ole valmistautunut siihen, että mitä me tehdään siinä kohtaa, niin meillä on ihan totaalinen kaos. Jo nyt meillä on kaos useammassa eurooppalaisessa maassa sen vuoksi, että mitä maahanmuutto on aiheuttanut, segregaatio, gettoutuminen, 1000 ISIS-mielenosoittajan marssit Saksassa ja niin edelleen. Mutta että me voidaan nähdä, että tulevaisuudessa tämä tulee olemaan huomattavasti paljon enemmän moninkertaista. Mutta se varautuminen, jos ajattelee sitä, että mihin vähän viittasitkin, että meillä on toki Lähi-idän tilanne äärimmäisen räjähdysherkkä, mutta sen lisäksi Afrikassa väestöräjähdys, jonka taustalla on myös osittain se, että sitä vähän on niin kuin keinotekoisestikin pönkitetty. Että jos me ajatellaan semmoista tilannetta, että tapahtuisi jotain isompaa konfliktia, niin jossa esimerkiksi EU ja muut kehittyneet maat ei voi samalla tavalla auttaa Afrikkaa kuin nyt voi, ja Venäjä esimerkiksi tämmöiseen tilanteeseen pääsisi vielä väsmäröimään, niin se painehan on aivan ennennäkemätön, ja siinä mielessä olet kyllä varmasti oikealla jäljellä. Tänään, kun tätä kuvataan, niin Yleltä tuli kysely, missä oli ollut tuloksena, että enemmistö, 52% vastaajista, siis suomalaisista, oli sitä mieltä, että
ihmisiä pitäisi voida Euroopan ulkorajoilta käännyttää, vaikka se johtaisi näiden palautettavien ihmisten hengen vaaraan. Muistaakseni se oli kutakuinkin näin sanotettu. Ja kun mietit tätä, että miten tuollainen kysymys on aseteltu, niin sehän niin kuin voisi Ylen tuntien ehkä, vaikka siinä saattoi olla joku kolmas toimija sitä kyselyä toteuttamassa, niin onhan se jo lähtökohtaisesti laadittu sillä tavalla, että voisi kuvitella, että tuohon tulisi myös toisenlaiset prosentit, mutta nämä prosentit, enemmistö siis, niin eikö tämä nyt kieli siitä, että meillä itse asiassa kansalaiset on jopa paremmin tässä tilanteen tasalla kuin ehkä poliitikot? Joo, kysymyksen asettelu oli erittäin asenteellinen, mutta siitäkin huolimatta tosiaan jo enemmistö suomalaista on valmis tähän, ja mä uskon, että suomalaiset ymmärtää sen, että mikä on sitten se toinen vaihtoehto, että jos tämä meritaksiralli tästä alkaa kiihtymään, niin todellisuudessahan ihmisiä tulee hukkumaan ihan massiivisesti tuonne Välimereen. Eli se toinen skenaario, niin se on itse asiassa huomattavasti paljon vielä pahempi. Eli se, että me estetään näiden siirtolaisten tuleminen, niin se on itsessään todella voimakas signaali näille uusille siirtolaisille, jotka haluaisivat tulla Eurooppaan, että okei, siellä on nyt portit kiinni, että sinne ei kannata lähteä. Ja tästä oikeastaan päästään sitten siihen pidemmän ajan ratkaisuun. Toki pidemmän ajan ratkaisuakin on kaksi. Toinen on niin kuin välillinen pidemmän ajan ratkaisu ja toinen on pitkän ajan pitkä ratkaisu. Eli tämä ensimmäinen on se, että meidän täytyy rakentaa tämä kolmas maamalli ja se täytyy skaalata ylös. Puhutaan niin sanotusta Ruanda-mallista, mitä Britannia on nyt ollut vetämässä läpi. No, saa nähdä, että saako ne sen takia, että siellä Labour Party on todennäköisesti nousemassa valtaan ja on aika maahanmuuttomyönteinen tai löysän maahanmuuton myönteinen puolue. Mutta tämä malli pitää saada voimaan, eli toisin sanoen EUn ulkopuolella sekä käsitellään nämä turvapaikkahakemukset, että se suojelu annetaan EU-maiden ulkopuolella. Ja tämä on itsessään sit kova viesti näille siirtolaisille, jotka haluaisivat turvapaikkajärjestelmää käyttää hyväksi, jotta ne työperäisesti pääsisi Eurooppaan, vaikka heille ei olisi tarvittavaa osaamista tulla Eurooppaan. Eli tämä olisi katkaisemassa sitä, että nigerialainen tyyppikin tietää sen, että jos hän lähtee kokeilemaan tätä kallista ja hengenvaarallista kuviota, niin hänet joka tapauksessa tullaan palauttamaan, mutta hän päätyy sitten pakolaisleirin tyyppisiin olosuhteisiin johonkin toiseen maahan. Eli kaikki rahat meni ja hän ei saanut sitä, mitä hän halusi. Ja häntä koipien välissä pitää palata sen jälkeen takaisin kotia. Kyllä. Ja vielä niin, että jos sen turvapaikan saisi, niin se suojelukin myönnettäisiin johonkin kolmanteen maahan. Että tämäkin olisi siinä tavoitteena. Tässä siis EPP, eli siis tämä tämmöinen keskusta-oikeistoryhmä Euroopan parlamentissa, johon esimerkiksi Suomesta kokoomus ja kristillisdemokraatit kuuluu, niin hehän on vähän heilunut tässä omassa kannassaan. Että sieltä on tullut vähän erityyppisiä signaaleja, mutta sen sijaan perussuomalaisilla ja sitten ECR-ryhmällä, jossa perussuomalaiset on, niin eikö tämä linja ole ihan selkeä? No, tämä on hyvin selkeä meillä, ja itse asiassa tämä on mielenkiintoista, että tämä on myöskin tämän nykyisen hallituksen linja. Eli kun käsiteltiin avainvaikuttamistavoitteita, niin hallitus kirjasi sinne, että me nimenomaan edistetään tätä kolmas maa Ruanda-mallia. Sitten eurooppalaisella kattotasolla näillä kokoomuspuolueilla niillä on vähän värinää, että siellä on vähän kaikenlaista porukkaa. Että siellä on myöskin näitä Sirpa Pietikäisiä, jotka sitten taas politiikan nelikentässä sijoittuu itse asiassa vihervasemmistopuolelle. Ja heillehän tämmöinen asia on niin kuin kova pala, koska nimenomaan pitäisi saada nämä maahanmuuttajat Eurooppaan, jotta tulisi sellainen tunne siitä, että oltaisiin ikään kuin autettu oikeasti. Ja siihen liittyy nyt tämä EPP-vääntö, että ollaan poistettu kirjauksista ja kuitenkin toisella kädellä ajetaan tätä politiikkaa. Mutta anyways, suurimmassa osassa EU-maista niin tämä alkaa olemaan jo valtavirtaa. Meille tämä on ollut pitkään meidän oma ajattelua, ollaan saatu taistella sen puolesta. Meitä on haukuttu siitä. Myöskin Tanskaa kritisoitiin voimakkaasti, kun hekin esittivät tätä Ruanda-mallia. Mutta ei kannata antaa periksi, että nyt se nähdään, kun jaksetaan vaan vääntää näiden tavoitteiden puolesta, niin jossain kohtaa niistä tulee valtavirtaa, kun viimeistenkin silmät avautuu. Just näin, ja muistaakseni niitä oli myös tämmöisiä yksittäisiä maita, jotka teki tämmöisen julkilausuman tai aloitteen tämän mallin puolesta, niin niitäkin oli melkein jo niin kuin siis 30, siis oli 19. Parikymmentä muistaakseni oli jo. Ja Suomi oli siinä mukana, niin kuin tuossa toitkin esiin. No jos menee siihen juuri isoon muutokseen, mikä nyt on niin kuin käynnissä, niin kyllähän tässä tosiaan poliittiset mannerlaatat kolisee siinä mielessä, että nyt näyttäisi oikeasti siltä, että Euroopan parlamentissa ja sitä kautta myös tulevassa komissiossa niin on mahdollista
että vasemmistoryhmittymät ja sosiaalidemokraatit suljettaisiin pois niin kuin siitä vallan kahvasta, missä he on tähän asti ollut. Siis mikäli niin sanottu laitaoikeisto, että nämä uudemmat oikeistopuolueet, ECR-ryhmä etunenässä, niin lisäisi paikkojansa merkittävällä tavalla, niin miten sä näet tämän? Sä oot tietysti ollut mukana tekemässä Suomesta tätä siirtymää ja näkemässä sitä mannerlaattojen kolisemista täällä, mutta nyt on tosiaan ilmeisesti mahdollisuus siihen myös niin kuin koko Euroopan tasolla. Kyllä. Suomessa käytännössä meillä on tämä kuvio jo, että ikään kuin EPP-ryhmittymä on kimpassa ECR-ryhmittymän kanssa. Hallituksessa on kokoomus ja KD, jotka tekee yhteistyötä perussuomalaisten kanssa. Ja tämä kuvio meillä Suomessa jo toimii. Ja nyt me yritetään saada tämä toimimaan myöskin Euroopan tasolla. Syy sille, miksi ECR-puolueet ja sitten ID-puolueet on koko ajan vaan nousseet isommaksi ja isommaksi. Alun perin tuolla vasemmalla puolella ajateltiin, että eristämällä voidaan pysäyttää näiden kasvua, että ei anneta niille valtaa ja ne kuolee ja lannistuu ja niin edelleen. Mutta se, minkä takia ne on koko ajan nostanut kannatusta, on saanut uusia meppipaikkoja ja näissä vaaleissa tulee vielä uusi rymistys vielä näiden edellisten voittojen päälle. Niin tämä johtuu tästä pääosin edellistä aiheesta, mistä keskusteltiin. Että esimerkiksi vaikkapa Ranskassa tämä kansallinen rintama tai sitten vaikkapa Saksassa AfD-puolue, niin vaikka sinänsä eivät ole ongelmattomia puolueita, että siellä on Venäjään liittyen ollut kaikennäköistä, mutta että se syy, minkä takia kansalaiset äänestää noita puolueita, niin se on se, että kukaan muu puolue ei ole valmis ottamaan vakavasti kansalaisten huolia, mitä tulee just siihen, että mitä tämmöinen vapaa siirtolaisuus heidän yhteiskunnissaan tulee aiheuttamaan, ja tällä hetkellä on jo aiheuttanut. Ja he tarttuu siihen viimeiseen oljenkorteen, ja vaikka se ei olisi täydellinen puolue muuten, niin se on se puolue, joka on valmis ottamaan heidät vakavasti. Suomen kohdalta onneksi meillä on se tilanne, että perussuomalaiset on myöskin ulkopolitiikassa erittäin linjakas, jos ajatellaan pitkälle tulevaisuuteen, että miten tämä maailma kehittyy. Että me ollaan sillä tavalla niin kuin aika kehittynyt puolue verrattuna sitten ehkä noihin muihin puolueisiin, missä tavallaan samantyyppinen puolue on se viimeinen oljenkorsi. Mutta tästä syntyy tämä niin kuin nousu, ja nyt vaan kannattaisi sitten ottaa niin kuin vakavasti tämä kansalaisten huoli ja tämä todellisuus, mitä tällä hetkellä tapahtuu. Ei tämä nousu tule päättymään missään kohtaa ennen kuin se otetaan vakavasti. Mä itse uskon, että monissa asioissa päästään tekemään ensi kaudella yhteistyötä. En ihan usko siihen, että EPP olisi valmis täysin hylkäämään tämän sosialistipuolen, koska niillä on kuitenkin tämä federalistinen projekti, mitä he haluaa edistää, vaikka he ei nyt enää tällä hetkellä niin avoimesti viestikään siitä, että he haluavat tätä liittovaltiota. Mutta se on siellä taustalla, ja tämä yhdistää heitä suhteessa sosiaalidemokraatteihin ja sitten vasemmistoon. Et täysin ei hylätä, mutta mä uskon, että monissa erilaisissa asioissa, missä löydetään se yhteinen pieni nimittäjä, niin voidaan lähteä tekemään yhteistyötä. Muun muassa ilmastopolitiikka, niin uskon, että nyt ne tavoitteet tulee todennäköisesti olemaan pikkasen realistisempia ensi kaudella. Mutta jälleen kerran tämä kaikki liittyy puhtaasti vaan siihen, että kuinka ison vaalivoiton EPPn oikealla puolella olevat puolueet tulee saamaan. Jos se jää pieneksi, niin tulee huomattavasti vielä rankempaa ilmastopolitiikkaa, mitä nyt on nähty, ja vielä löysempää maahanmuuttopolitiikkaa. Kyllä, että siinä on tavallaan panokset on kovat, mutta sitten Suomessahan esimerkiksi perussuomalaisten haasteena monesti eurovaaleissa on se, että äänestysaktiivisuus uhkaa jäädä pieneksi. Ja siinähän on semmoinen nurinkurisuus, että jotkut ihmiset ajattelee niin, että se olisi jotenkin hyvä tapa protestoida, siis jättämällä äänestämättä, mikä ei oikeastaan voisi olla kauempana totuudesta, koska siis kuitenkin näissä vaaleissa, ihan siinä missä eduskuntavaaleissa, niin paras tapa tietenkin protestoida harjoitettua politiikkaa vastaan on äänestää sille vaihtoehtoa. Mutta miten sä näet oikeastaan, jos mennään vähän seuraavaan aihealueeseen, niin EU tietysti niin on valitettavasti profiloitunut myös ehkä vähän sillai kyseenalaisessakin valossa, jos miettii tämmöistä niin kuin demokraattisuutta, siis sitä, että miten kansa pääsee vaikuttamaan päätöksentekoon ja näin päin pois. Moni muistaa komissiosta tämän
sanotun, että se ei niin kuin välttämättä ole kaikkein läpinäkyvin ja demokraattisin toimielin, kun ihmisiä ei niin kuin sinänsä suoraan sinne äänestetä. Niin miten sä näet tällä hetkellä ehkä tämän demokratia- ja sananvapaustematiikan suhteessa sit Euroopan unioniin? No selkeä demokratiavajehan Euroopan unionissa on sekä tietenkin komission osalta, mutta että sitten kun puhutaan ihan jo koko vaikkapa Euroopan parlamentin legitimiteetistä, niin se, että meillä Suomessa viime vaaleissa noin 42% äänesti, suurin osa suomalaisista ei äänestänyt. Ja monissa muissa EU-maissa niin on myöskin niin, että tämä jää niin kuin tämän meidän äänestysprosentin alle. Eli kyllä tämmöinen niin kuin selkeä demokratiavaje on olemassa, ja sitten kun se viestintä esimerkiksi sieltä Euroopan parlamentista ja siellä harjoitusta politiikasta ei ole hirveän avointa, niin sekin tekee semmoisen tietynlaisen vajeen tähän, että moni, joka päätyy mepiksi europarlamenttiin, niin käytännössä edistää hyvin päinvastaista politiikkaa, kun heidän puolueensa omassa jäsenmaassaan antavat ymmärtää, että minkälaisen politiikan takana kukin puolue seisoo. Eli nämä mepit ei kerro, mitä ne tekee siellä, ja moni sitten edistää siellä tätä liittovaltiokehitystä ja niin kuin vihreämpää siirtymää, mitä vaikka vihreät Suomessa ajaa. Että tämä Sirpa Pietikäinen on niin älyttömän hyvä esimerkki siitä, että vaikka se on kokoomuksen ehdokas, niin silloin kun hän on europarlamentissa, niin hän käytännössä edistää sekä federalistien että vihreiden agendaa ja ihan täysillä. Ja me ei kuulla tästä, koska hän ei mieluusti viesti tästä äänekkäästi, että mitä kaikkea hän oikein tekee. Sehän on vielä valtavan isolla tavallaan painolla, jos miettii, että onko kokoomuksella 3 vai 4 meppiä, niin se on joka tapauksessa siis ikään kuin merkittävä osa. 3 meppiä niillä on tällä hetkellä, se on 1/3. Kyllä. Mikä tuntuu ihan käsittämättömältä. Kyllä. Mutta tämä on just se, että tarvittaisiin sitä, että myöskin sen politiikan viestimistä olisi enemmän, että mitä siellä konkreettisesti tehdään, joten silloin se tulisi läpinäkyvämpää ja kansalaisilla olisi myöskin mahdollisuus jotenkin niin kuin päästä käsiksi siihen, että minkälaisia ihmisiä sinne on oikein äänestetty ja mitä ne tekee siellä, jotta seuraavissa vaaleissa pystyisi sitten korjata sitä omaa äänestyskäyttäytymistään, jos huomaakin, että se ääni on mennyt ihan vääränlaiselle ehdokkaalle pelkkien mielikuvien perusteella. Ja vaikka niin kuin omassa ajattelussa, niin totta kai se lainsäädäntötyö niin on ihan ykkösasia, mitä jokainen meppi luonnollisesti tekee, ja kaikki äänestykset, niihin mennään, äänestetään niissä ja puheet pidetään siellä. Se on niin kuin automatic, totta kai tehdään sitä, mutta siihen rinnalle pitää saada voimakkaasti tämä, mitä itse ajan, niin kuin myöskin suomalaisessa politiikassa, että me kansanedustajat, niin kuin sinäkin teet, että niin kuin hyvin voimakkaasti myöskin viestitään siitä, että mitä politiikassa tapahtuu, kuka on ollut mitäkin mieltä, ja me pidetään ikään kuin ne äänestetyt poliitikot jotenkin, niin kuin, mikä se sana nyt olisi, pidetään heidät niin kuin vastuuvelvollisina siitä politiikastaan, mitä ne tämän talon sisällä tekee. Tämä pitää saada nyt europarlamenttiin myöskin mukaan, ja ainakin itse on siihen projektiin sitoutunut, jos pääsee sisään. Joo, kuulostaa erittäin hyvältä, ja siinä ehkä jos hiukan jatkaa tuosta ajatuksesta, niin siinä on mun mielestä sekin niin kuin nykypäivän poliitikkojen ehkä velvollisuuskin siihen viestintään ja sen politiikan semmoiseen reaaliaikaiseen läpikäymiseen on se, että jos ei niin tee, niin sittenhän me ollaan aika paljon sen valtamedian armoilla taas, kun tulee seuraavat vaalit, että he pääsee sitten spinnaa sen asian, että miten kaikki asiat on nyt mennyt ja mikä se suuri kuva on ja niin edelleen. Siis jos poliitikot ei itse viesti avoimesti ja aktiivisesti siitä, että mitä Kyllä, ja en ihmettele tavallaan, siis täällä Suomessahan politiikka on nykyään alkaa olla jo paljon läpinäkyvämpää, mutta EUn osalta kun näin ei ole, niin en ihmettelekään sitä, että miksi se äänestysprosentti pysyy niin matalalla, että just ennen EU-vaaleja puolueet lupaa, vaikka kokoomuskin, niin erilaisia asioita, että kuinka ei kannateta liittovaltiota, ja joo, kyllä nyt pitäisi jotain rotia saada myöskin ilmastopolitiikkaa ja näin, ja sitten kansalaiset äänestää näitä mepeiksi, ja sitten kun ne menee tonne, tekee ihan päinvastaista politiikkaa siellä, ja sitten meille tulee sitä ylimääräistä sääntelyä tänne, aivan niin kuin typeriä asioita EUsta, ja jengi pettyy, että ei kerta kaikkea, että niin kuin että me äänestetään, mutta sillä ei mitään merkitystä. No, ei ole viesty tavallaan, että mitä politiikkaa konkreettisesti nämä tyypit tekee siellä, ketä sinne on äänestetty. Siellä on tosi korkea palkka, siellä on hirveästi suomalaisia toimittajia. Eli se on kaikki niin kuin pitkälti sen varassa, että mitä nämä mepit itse omalla avustajakunnalla, joka olisi kyllä iso koneisto, niin viestii. Joo, ehdottomasti näin. Ja muistapa semmoisenkin
anekdootin, kun itse olen suuressa valiokunnassa myös täällä eduskunnassa. Nää tiedät silloin, että mitä on EU-sääntely. Joo, vähän liiankin kanssa. Mutta siis se, että kun kävin silloin, oliko se viime vuoden syksyllä siellä Brysselillä siellä tutustumismatkalla valiokunnan niin kuin puolesta, niin siellä niin kuin hyvin joku meppi taisi kertoa sen tällä tavalla, että semmoisia politiikan toimittajia suomalaisia, jotka oikeasti olisi siellä niin kuin asioiden päällä, että ne edes ymmärtäisi kysyä oikeita kysymyksiä. Asian oikean laidan. Niin, tai mitä tahansa, niin niitä ei välttämättä ole kuin ihan kourallinen. Tämä tavallaan, mitä kuvasit, niin osuu aika hyvin tavallaan niin kuin siihenkin kuvaukseen, mitä sieltä he itse kertovat. Ja tämähän ei ole tietenkään optimaalinen asiantila, että poliitikko voi kokea ikään kuin olevansa ylivertainen suhteessa toimittajiin aina siitä substanssista, että toimittajat ei niin kuin edes ymmärrä, että mistä siellä sitä aina puhutaan, mutta se on tavallaan sääli, että sittenhän se näkyy myös siinä, että mitä kansa saa siitä tietää ja näin. Ja harmillisinta on siis se tietenkin, että suomalaiset monet ajattelee, että okei, sillä ei hirveästi väliä, että niin kuin mitä siellä tapahtuu, että sillä on väliä, mitä Suomessa tapahtuu. Sitten myöskin ajatellaan sillä tavalla, että ei haluta menettää joitain suomalaisia poliitikkoja Brysseliin, koska sitten niitä ei enää olemassa. Ikään kuin pelkästään sillä lainsäädäntötyöllä, mitä tapahtuu Suomen parlamentissa, on väliä. Mutta kun todellisuudessa tämä kuvio menee niin kuin ihan täysin toisinpäin, ja suuren valiokunnan jäsenenä, kun EU-asioista vastaan, niin tietää vielä paremmin, että kun EU:ssa kuitenkin sitten loppupeleissä oli kyse ilmastopolitiikasta, päästökauppamekanismeista ja niin edelleen, maahanmuuttopolitiikasta nyt tehtiin tällä kaudella tämä maahanmuuttopakti, joka oli käytännössä taakanjakomekanismi, minkä EU antoi omille maille. Tai mikä tahansa muu ulkopolitiikkaa, EU tekee yhdessä ulkopolitiikkaa kaikkien jäsenmaiden suulla, sanktiomenettelyt, kaikki. Niin ne isot linjat ratkaistaan EU:ssa ja tehdään niin kuin se liikkumatila. Ja sen jälkeen kansalliset parlamentit operoi sen annetun liikkumatilan sisällä. Eli joo, kyllähän me tehdään Suomessa valtavia määriä tärkeitä päätöksiä, on tärkeää äänestää eduskuntavaaleissa, mutta jos tämä liikkumatilan sisällä operoiminen koetaan tärkeäksi, niin eikö silloin nimenomaan se iso taso, missä tehdään ne kaikista massiivisimmat päätökset, niin pitäisi olla vielä monta kertaa tärkeämpi, että sinne saadaan niitä oikeita kansallismielisiä ihmisiä, jotka pystyy puolustamaan Suomen etua. Ja tämä on ehkä se argumentti, mikä ei nouse tarpeeksi usein esille, mutta pitäisi niin kuin pitää esillä, että sitten jengi ei jää sohville, kun eurovaalit on. Just näin, ja sitten toisaalta tekisi mieli vielä lisätä sekin, että esimerkiksi EU-parlamentin roolista voi ihan perustellustikin olla eri mieltä siis siinä, että pitäisikö olla pienempi, pitäisikö olla isompi, mutta kun se parlamentti kuitenkin päättää sen komission kokoonpanon ja äänestää, siis siinä toimii se parlamentarismin periaate suhteessa komissioon. Ja komissio on kuitenkin valitettavasti, ehkä näin voi sanoa, niin se kaikkein vaikutusvaltaisin elin siinä mielessä, että kun he ajaa sen oman ohjelmansa aina 5 vuoden kaudella niin kuin läpi. Ja siinä suhteessa se, että jos näissä vaaleissa, ja oikeastaan pitäisi sanoa, että kun näissä vaaleissa on mahdollisuus vaikuttaa siihen, että sieltä potkitaan sieltä tosi vaikutusvaltaisilta komissaarien palleilta sellaisia ihmisiä pois, joilla on niin kuin aivan käsittämättömän huono niin kuin track recordi. Oikeastaan kaikissa näissä keskeisimmissä politiikkalohkoissa, mistä tässäkin ollaan puhuttu. Niin se on musta se iso kuva, ja mä oon niin kuin itse sillain tosi jotenkin optimistinen ja odottavainen siitä, että kun se on uusi komissio aikanaan saadaan, että jos kävisi niin hyvin, että tämä homma lähtisi nyt paremmille urille. Mutta no ehkä siitä saan aasinsiltana sellaisen jatkokysymyksen, että miten sä itse näet EUn tulevaisuuden? Meillä on tavallaan se EU-kritiikki, voi sanoa perustellustikin niin, että perussuomalaiset on niin kuin Suomen ainoa aidosti EU-kriittinen eduskuntapuolue, iso puolue. Mutta se, että miltä se EUn tulevaisuus näyttää ja ehkä vielä tarkemmin se seuraavan komission 5-vuotiskausi näyttää. No haasteet tietenkin on ihan valtavaa isoja ja geopolitiikka nyt tässä on se ensimmäinen sana, että minkä takia ne on niin isoja. Että tähän liittyy sekä niin Venäjän kuin Kiinan tämmöiset imperialistiset pyrkimykset sekä arvojen, kaupan, kuten myöskin ihan maantieteellisesti laajentumispyrkimykset, mitä näillä mailla on. Ja
tämä asettaa näitä suuria haasteita, ja tähän liittyy nyt sitten se, että varmasti tulevalla kaudella niin tulee olemaan pelkästään ihan oma laajentumiskomissaari, jonka vastuualueena on tietenkin sitten katsoa tätä tilannetta vaikkapa Länsi-Balkanilla tai Georgialla tai nämä muut maat, jotka on tällä hetkellä myönnetty näitä ehdokasmaastatuksia. Tällä hetkellä meillä on kyllä komissaari, mutta se on osana hänen niin kuin pakettiaan, mikä hänen työsalkkuunsa, mutta varmasti oma komissaari tulee olemaan. Ja mä itse näen sillä tavalla, että niin kuin meidän perussuomalaisten, kuten kaikkien muidenkin puolueiden, niin sitä kannattaa olla tukemassa, että nämä maat, jotka on saanut tämän ehdokasstatuksen, että niistä voisi tulla seuraavia EUn jäsenmaita, niin että he ottaa näitä seuraavia steppejä oman demokratiansa kehittämisessä, oikeusvaltion vahvistamisessa, vapaiden vaalien järjestämisessä, ihmisoikeuksien turvaamisessa, korruption kitkennässä, niin edelleen, koska se on tavallaan vakauttava tekijä koko alueelle. Nämä maat on kuitenkin Euroopassa maantieteellisesti, kaikki rikollisliigat, mitä vaikka Balkanilla toimii, niin ne toimii myöskin Euroopassa, koska ne pääsee tulemaan tänne. Eli tämän tyyppinen vakauttava kehitys meidän lähialueella on erittäin tärkeää. Ja siksi tällä jäsenyyspolulla niin kannattaa oikeasti edetä, koska aina kun maa sulkee tietyn neuvotteluluvun, että tämä on saatu nyt hoidettua pois alta, vaikka tuomareihin liittyvät nimityskysymykset, whatever, niin sitten mennään seuraavaan ja seuraavaan. Mutta se tärkeä juttu on tietenkin sitten se viimeinen steppi, eli kaiken tämän kehityksen jälkeen tullaanko joku maa hyväksymään Euroopan unionin jäseneksi, koska jos tullaan, niin silloin me puhutaan siitä, että tämä maa pääsee osaksi varsinaisesta EUn koheesiopolitiikkaa, kaikkia näitä valtavia tukia, maataloustukia, aluekehitystukia, niin edelleen. Ja siinä on sitten se tavallaan oikea politiikan tekemisen paikka, että mitä me halutaan, minkälainen EU. Kaikki nämä aikaisemmat stepit, ne kannattaa jokaisen maan ottaa. Esimerkiksi vaikka Turkin kohdalla, niin Turkki on vaikka kuinka pitkään tällä jäsenyyspolulla. Ja Turkin osalta voidaan sanoa, että vaikka se täyttäisi nämä stepit, niin ainakin itselleni tuntuisi kovin mahdottomalta ajatukselta, että koskaan olisi valmis hyväksymään siitäkään huolimatta Turkkia EU-jäsenmaaksi, koska sitten taas niin kuin arvopuolella ollaan niin erilaisia. Mutta sitten on joitain maita, joilla on aito mahdollisuus päästä niin integroituneeksi eurooppalaiseksi maaksi, että itse loppupeleissä on järkevästi ottaa sisäpuolelle. Mutta tällä hetkellä näistä maista, ketkä on nyt tässä laajentumisprosessissa, niin on vaikea nähdä, että yksikään esimerkiksi ennen 2030 vuotta voitaisiin ottaa sisään. Varmasti menee siitäkin vielä niin kuin huomattavasti paljon pidempään, että niin suuria ongelmia näissä maissa vielä on, ja Venäjä pelaa näiden maiden kautta aika voimakkaasti. Mutta tämä laajentumiskysymys, niin tämä tulee olemaan, totta kai Ukrainan sodan lisäksi, niin tämä liittyy toisiinsa, niin tulee olemaan isompia kysymyksiä tulevalla 5-vuotiskaudella. Joo, että ehkä osittain siihen vastasitkin tuossa äsken, mutta näetkö sen niin, että sikäli mikäli kun useampia jäsenmaita otettaisiin lisää tässä niin kuin siltä ilmansuunnalta, mistä käytännössä puhutaan, niin olisiko se sitä ennen välttämätöntä, että sitä EUn rahoituskehystä, budjettia saataisiin rukattua niin, että esimerkiksi se aluekehitysosuus saataisiin niin kuin kokonaisuuteenakin pienemmäksi, koska muutenhan siinä helposti käy niin, että meille vaan tulee ikään kuin lisää hattukourassa nettosaajia. Niin, oikeastaan koko järjestelmä ei voi sanoa räjäyttää, mutta pitää oikeastaan uudelleen rakentaa, että miten se tehdään, että se ei voi jatkossa mennä sillä tavalla, että ne, jotka on hoitanut omia talouksiaan hyvin, niin tässä on tämmöinen käänteinen kannustava tekijä, että mitä paremmin hoidat, niin koko ajan sitä enemmän maksat. Tähän se nykyinen EU-mekanismi on. Liittyy se sitten elpymispakettiin, muihin tukipaketteihin niin edelleen. Kyllä tämä pitää jollain tavalla sitten muuttaa, mutta sen lisäksi pitää muuttaa myöskin tämä päätöksentekomekanismi. Et jos me puhutaan, että meillä alkaa olemaan jo yli 30 maata, sitten nyt on 27, niin 35 maata, niin ymmärretään, että kuinka paljon komissaaria siellä alkaa istumaan sitten jo yhdessä huoneessa, kuinka huono se päätöksenteko voi olla, kun 35 oman arvonsa tuntevaa isoa kihoa laitetaan samaan pöytään. Tai sitten vaikka EU-parlamentin osalta, että meillä on kohta tyyli joku 1000 ihmisen parlamentti, täysistuntosali. Että totta kai nämä isot muutokset sitten niin kuin tulevaisuudessa niin täytyy tehdä. Joo. Mä luulen, että siinä aletaan olla aika
kaikkien asioiden osalta loppusuoralla en malta olla kysymättä nyt, kun vaalikampanja alkaa kiihtyä ihan niin kuin loppusuoraa kohti, niin minkälaista pää kolmantena jalkana menemistä toi nyt on ja miten homma etenee tästä eteenpäin sitä vaalipäivää kohti? Joo, on todella siis kiireellistä, että sitä ei välttämättä moni kansalainen, joka, en tiedä, siis kaikki kansalaiset ei ole aina kiinnostunut vaaleista, mutta aika paljon on niitä, jotka tykkää katsella kaikenlaisia tenttejä ja muita, ja sitten sinne vaan poliitikot ilmahtaa studioon, ja sitten on kiva nauttia poppareiden keskellä, kun poliitikot väittelee tärkeistä asioista. Mutta se todellisuus on kaiken takana, että kun on juossut paneelista paneeli, tässä on ollut Yleä, sitten on ollut Ilta-Sanomia, Maikkari Aamua, nyt huomenna on Hesarin tentti, ja sitten seuraavalla viikolla on Maikkarin tentti, siis tämmöinen päätentti ikään kuin. Niin se on niin kuin hirveä määrä, mitä niin kuin valmistaudutaan. Ja sitten tässä välissä kaikkein tärkein, eli asian oikealla. Kyllä, nimenomaan. Hirveä määrä erilaisia briefejä, mitä luetaan ja valmistaudutaan, koska vaikka todellisuushan politiikassa ei ole sitä, niin kuin tiedät, että tavallaan poliitikot olisi varsinaisesti asiantuntijoita, koska sitä varten meillä on virkamiehet, jotka ikään kuin esittelee erilaiset vaihtoehdot. Ja sitten poliitikot on niitä tavallaan arvovalitsijoita, että mikä näistä vaihtoehdoista, millä seurauksella meidän mielestä se oikea valinta. Mutta sitten kun mennään tämmöiseen tenttirytäkkään, missä nyt ollaan, niin siellä tavallaan vähän niin kuin ajatellaan, että poliitikkojen nyt pitäisi hypätä semmoiseen asiantuntijan rooliin, että ne ihan kaikesta tietää kaiken, mikä tietenkin on mahdotonta, mutta sitten niin kuin pyritään siihen, että olisi mahdollisimman laajasti vastauksia erilaisiin kysymyksiin, vaikka sitten lopulta asiantuntijapuolue, joka esittelee ne varsinaiset ratkaisut, ja me valitaan niiden välillä. Että on ollut aika kiireistä ja työlästä, mutta eihän tästä voi ketään muuta syyttää kuin itseä, että on lähtenyt tämmöiseen prosessiin mukaan, mutta varmaan katuisin, jos en olisi lähtenyt. Kyllä, joo. Ja toivotaan, että lopussa kiitos seisoo. Hei, oikein paljon kiitoksia, että kuitenkin ehdit meikäläisen kanavalla pyörähtämään ja tsemppiä tosiaan tulevaa. Ja me varmaan molemmat yhdytään siihen kannustukseen, että menkäähän ihmiset ihmeessä äänestämään ja nykäskää kaveriakin hihasta, että saataisiin hyvä tulos sitten vaaleissa. Mutta hei, me nähdään taas seuraavalla kerralla. Laitahan kanavatilauksia, ilmoitukset päälle, kaikkea sellaista. Ei mitään. Se on moro. Moikka.